tämän aamun aamupalatarvikkeita. Lähipala, ruisleipä, törkeen hyvää, sinihomejuustoa, rapsakkaa salaattia, hunajaa, teksaspeteä, paprikaa, mynä, valkosipuja, mustametsäkinkkua, mustaleima emmentaalia, kirnuvoita sekä sitten oli tämä oliivi sieltä Epsemästä. Kaikki tunnetaan tähän sinkkupannuun. No siitä hauska, kun tämä on suurin piirtein tuon lähipalan kokonen. Lähdetään nyt siitä liikkeelle, että heitetään pannulle ensin voita, oliiviöljyä ja valkosipuja. Paprikasta tehdään tämmöisiä paksusormisen henkilön sormuksia. Mustan metsän kinkku pyöritetään rullamassa. Tää laittaa vuoron perään noita läskejä. Muuten sitä läskiä vaan toisessa päässä. Ja ne näyttää sitten tuolta. Taustalla soi Konevitsan kirkonkellot, eli ristinkirkona. Valkosipulit lilluu tuolla öljyvoiseoksessa. Nyt tipautetaan nämä rullat. Joskus miettinyt, että tubettajilla pitää varmaan olla kolme kättä. Yksi, joka pitää kameraa, toinen, joka pitää niitä tuotteita. Joka tapauksessa yritän saada tätä hunajaa tuonne valkosipulin sekaan. Testata tulee hevona. Hittu, mikään ei ole niin hyvää kuin valkosipulin hunaja. Tämä nyt mennään irto tuosta haarukasta. On vain semmoisia teflon haarukoita olemassa, missä lukee, että tähän hunaja ei tartu. Mun ruoanlaitossa on se hyvä puoli, että kun en ole kokki, ei ole mitään paineita, ja kun en tiedä yhtään mistään mitään, niin voi tehdä mitä lystää. Sitten sinne on lisätty homejuustoa ja laitetaan sinne pähkinä sattumia sekaan. Muutamia. Sanon pähkinöitä aivopulliksi, koska niissä on semmoista rasvaa, mitä auttaa aivot. Joku sanoo. Värilämpötila on edelleen perseestä. Sittenhän se siinä alkaa pikkuhiljaa kiehumaan. Kaikkihan on kypsää, ettei niitä tarvi muuta kuin lämmittää. Päälle ripotellaan tämmöistä emmentaalijuustoa, joka toimii myös liiman tavoin. Täytyy myöntää, että mulla on hajuakaan, mitä mä teen. Siellä ne Lillerström. Vituttaa tää värilämpötila. Näyttää ihan paskalta tää kuva. Eikä sitä voi säätää. Rautetaan sekaan hieman tämmöstä Texas-pete-kastiketta. Oho. Ja tulee semmonen kiva väri tähän systeemiin. Pannusta loppuu kohta tilaa, mutta kyllä sinne yksi mynä mahtuu. Näin. Vaan seurataan, miten kaikki loppujen lopuksi meni pilalle, eikä se jähmetykkeen. Lopuksi siihen lisättäisiin tämmöinen lähipalakansi. Näin. Kun systeemi olisi tarkoitus lorauttaa tähän kalan muotoiselle vadille, huomatkaa väärä termi, koska todellakin pelkään, että se lorahtaa sieltä. Minkäännäköistä jäykkyyttä ei näy. Ehkä minä vain odotan, että sitten kaikki neste haihtuu, niin ehkä se sitten livahtaa eikä lorahda. Sillä välillä, kun tuo tuossa kuivahtaa, muutin suunnitelmaa. Mulla on tämmönen pyöreä. Ja aikani kuuluksi siirtelen näitä tähän pyöreälle lautaselle. Niin voi lorauttaa sen sitten tähän. Tämä muoto sopii paremmin tuolla epäonnistuneella yrityksellä. Tässä pitäisi käyttää varmaan hunajaliimaa, ettei ne liuut tuonne pohjalle. Talletetaan tuonne pohjalle pari tuppaa. No niin, siinä. Sitten tuota odotellessa
niin tämmöinen yksi salainen asia, mikä kuuluu taidemaalarin välineisiin, palettiveitsi. Tämä on tämmöisen hankalan munan irrottamisessa aika kätevä. Tämä on erittäin taipuisa. Sen saa tuonne alle. Ja tosta voi painaa sen, pyörittää näin. Paitsi tämä yhdellä kädellä ihan perkeleen hankalaa. Jolloin voidaan toivoa. Näitä on paljon pitempi kärkisiäkin. Voidaan toivoa, että se sitten irtoaa. Nyt mä todennäköisesti sössin sen tällä yhdellä kädellä, joten sammutetaan lähetys. No niin, nyt koitan laittaa se tuohon päälle, mutta enpä usko, että onnistuu. Se rävähti ja levähti. Päätämme lähetyksen tähän. Ei ihan vielä. Sitten nämä lehdet nypitään täältä pois. Osa painellaan tuohon. Näin. Ja seuraava vaihekaan ei onnistu yhdellä kädellä. Eli taitetaan toivottavasti leipä kahtia ja syödään. Siinä se nyt on. Pitäisi olla kuvavakaa kädessä. Tämä on kuuma, että käsi tärisee. Ai saa. Sitten näitä salaatilehtiä voi täyttää. Laittaa tuolta täytettä, jota laitan aina ihan liikaa. Onko tämmöisiä pieniä savukepapereita, mihin voi tunkea täytettä. Ja sitten sänkein tunkea se suuhun.